No niin, päivää taas ja tuota niin, mennäänpä tuohon oikein istuskeleihin. Teille koville miehille kova kysymys. Täällä on semmoset lautaset tämmöisen sisällä, semmoset, ja siinä on jousi ja se pumppaa siitä, tai se on niinkö se joku venttiini tai joku semmonen. Mistä niitä saa uusia tilata? Tietääkö kukaan, mistä semmoisen saisi uuden tilattua? Uusia tilattua tuohon Åkerman, niin kun se näyttää, että se vuotaa sieltä ja se ei taho lähteä kunnolla käyntiin. Että tässäkin voisi olla semmoiset, kun ottaisi, pitäisi kahtua vai? Tai onko tässä semmoiset, vai sopiiko tämä suoraan Åkeriin? Pitäisi kahtua tämän pää, että passaisiko tämä pumppu siihen suoraan. Mikä sillä ajee? En tiedä. Niin. Semmonen asia olisi. Ja saisiko? Tämä kyllä toimii, mutta mä en tiedä vain passaako tämä Åkeriin sitten. Pitäis kahtua sopiiko se. Teille tämmönen polttoainepuolen miehille, että mistä niitä pystyy edes tilaahan? Ja kun mä oon niitä monesti joutunut hakemaan, mä oon joutunut kaikista vanhoista värkkäähän, niin se laskee hiljaa paineen tyhjäksi tuo polttoainelinjasto siinä. Kun siellä on, se on niinku lautanen ja semmonen semmonen jousi ja se liikkuu tuolla, se on niinku takaiskuventtiilinä toimii. Että tota niin, semmonen asia vain ois. Että tämmönen kysymys tähän väliin, että kuvataanko keretähän, niin nyt on ollut vähän hässäkkää, niin ei ole kerennyt, mutta tulee tällä viikolla vilmin pätkää varmasti, että moi kaikille.